Muistatteko sen kummelisketsin, jossa Sibelius yrittää säveltää, mutta sitten puoliso Aino aina huutelee häntä syömään? Ja ollakseen äänten mestari, niin se Sibelius on siinä sketsissä aika äänetön. Tuhisee vain harmistuneena ja kiroilee sitten lopuksi yhden kirosanan. Minä olen kulttuurihistorian tutkija Janne Mäkelä. Olen kiinnostunut Sibeliuksen musiikkiperinnöstä. Sibelius kuoli vuonna 1957. Sen jälkeen häntä on huhuiltu, mutta säveltäjä itse ei enää vastaa. Ei edes tuhise. Kysymykseni kuuluu, miten Jean Sibelius on valikoitunut erilaisiin kulttuurisiin, sosiaalisiin ja taloudellisiin tarpeisiin? Länsimainen musiikki on aineetonta kulttuuriperintöä. Sibeliuksen kohdalla se on kuitenkin saanut hyvin runsaasti erilaisia aineellisia asemointeja. Olen tässä nyt Helsingin takatöölössä Sibeliuksen puistossa. Tuossa on Eila Hiltusen veistämä Sibelius-monumentti. Se valmistui vuonna 1967 suuren kohun saattelemana. Nyt se on Suomen suosituimpia matkailukohteita. Tässä oli just bulgarialainen koululaisryhmä. Joku projekti oli meneillään. Aha. We come here to Finland. Okay, how long are you staying? I think a week maybe. Yeah. Okay. Where from Bulgaria? Varna. Turistibussit tulevat tänne varsinkin kesäisin jatkuvana virtana. Moottorien melodiat vain soivat ja laulavat kansainvälistä laulua. Turistit ovat pääosin ulkomailta. Sibelius on osa Suomen musiikkiperintöä, mutta perinnöllä on maantieteellisiä rajoja ylittäviä voimia. Kyllä se musiikkiperintö ylittää myös muita rajoja. Matkailijat, matkailuyrittäjät, ne ovat osa sellaista ylisukupolvista toimijuuskudelmaa. Sibeliuksen perintöä ovat olleet kutomassa myös muusikot, poliitikot, teknologiayrittäjät, perilliset, vaikkapa tutkijat, kuten minä. Koomikot puolestaan muistuttavat, ettei sen musiikkiperinnön tarvitse olla kovin jähmeä. Tuleeko toi nyt sitten mukaan?